Kiitos Tuovi ja hyvää huomenta kaikille minunkin puolestani. Nimeni on siis Riikka Rihonen ja olen tuolta Tampereelta päin. Olen siellä lastenpsykiatrian ihan loppuvaiheen erikoistuva lääkäri ja olen lääketieteen tohtori ja sitten lisäksi opiskelen lasten ja nuorten kognitiiviseksi psykoterapeutiksi täällä Helsingissä. Ja sitten olen taustaltani ylpeä neuvola- ja koululääkäri ja edelleen virkavapaalla Tampereella siitä virasta. Ja sen takia olinkin hirveän iloinen, että sain kutsun tänne tulla puhumaan, koska mä ajattelin, että en olisi itse tällä alalla, jos en olisi aloittanut siellä neuvola- ja koulupuolella ja saanut työskennellä teidän upeiden ammattilaisten kanssa näissä asioissa. Ja tänäänhän puhutaan vanhemmuuden tuesta ja jonkun verran on käynyt ympäri Suomen myös neuvoloita kouluttamassa ja näinkin jo muutamia tuttuja kasvoja, että voi olla jotakin tuttua puheessani, mutta ehkä myös jotain uutta. Ja aiheena tosiaan on tänään hyväksyntä, hoiva ja kuunteleva korva. Tärkeimmät teemat tässä mun puheenvuorossa on se, että ajattelen, että on mahdollista opettaa vanhempia löytämään oman vahvuutensa ja tällä on merkitystä sekä sen tyytyväisyyden osalta, mitä he saa vanhemmuudesta ja vanhempana olemisesta, mutta myös sen kasvatuksen osalta, mitä lapset saa. Ja kun lasten kanssa ollaan tekemisissä, niin sen lisäksi, että vanhempi havaitsee omat vahvuutensa ja luottaa itseensä vanhempana, niin on ihan yhtä tärkeää, että hän oppii havainnoimaan itseään. Samaan aikaan mä kysyn ja arvelen, että näin on mahdollista, että me voidaan toimia tässä meidän työssä. Mä toimin tällä hetkellä perheneuvolassa, mutta ihan vastaavia asioita käsittelen, kun te tietyllä tavalla siellä neuvoloissa. Voidaanko me kohdata ihmiset myötäelävästi ymmärtäen ja samaan aikaan siten, että me arvostetaan sitä omaa asiantuntijuutta, koska teillä on niin paljon sitä osaamista ja semmoista ammattitaitoa ja lämpöä, ja niillä päästään ihan todella pitkälle, jos ajatellaan ihan mielenterveystyötä tai mielenterveyden oireiden ennaltaehkäisyä. Perhehän on siis voimavara, kaikki tietävät sen, mutta se on myös rasite. Kuka tahansa, joka on ollut tekemisissä 2-vuotiaan kirkuvan lapsen kanssa, jolle yrittää laittaa talvihallaria päälle, niin tietää tämän rasittavan puolen. Toinen rasittava osuus alkaa ehkä sitten, kun lapsi lähestyy murrosikää. Siinä välissä on muutama semmoinen rauhallisempi vuosi aika usein, mutta ei aina. Vanhemmuus on valtavan antoisaa, mutta se on myös vaikeaa. Lapset tarvitsevat tunne-elämän tukea. Tämä on ehkä mun yksi semmoinen lempiaihe, mistä paljon puhun. Ja en nyt mene hirveän paljon siihen tänään, mutta motorisen ja kielellisen ja muun kehityksen rinnalla on tämmöinen tunne-elämän osa-alue, jota me ei oikein ehkä vielä osata edes täysin arvostaa sillä niin kuin tärkeydellä, mikä se kuitenkin on jokaisen meidän ihmisen hyvinvoinnille ja mielenterveydelle. Lapsilla tämä tarkoittaa sitä, että vanhemman pitää pystyä ottaa vastaan hänen tunteitaan ja pitäisi pystyä auttamaan lasta tai ainakin yrittämään auttaa lasta. Ja useimmat alle 10-vuotiaat tarvitsevat enemmän tai vähemmän sitä tunnetukea koko ajan. Kun tullaan kouluikään, niin se tarve rupeaa vähenemään, tai ainakin se muuttaa muotoaan. Mutta joka tapauksessa vanhemmuus on pitkä prosessi. Se on usein kuin maratonjuoksu, se ei ole pikamatka. Tähän liittyy myös se, että me ollaan jokainen hyvin yksilöllisiä meidän omassa kehityksessä. On lapsia, jotka osaa säädellä esimerkiksi nukkumistaan, syömistään, tunneilmaisuaan jo aika pienenä. Ja sitten meillä on lapsia, jotka vielä alakouluiässä todella taistelee saadakseen ne tunteet haltuun ja kyetäkseen toimimaan ikätasoisella tavalla. Jonkun verran on kertynyt jo näyttöä siitä, että tällaiset yksilölliset erot liittyy hyvin paljon neurobiologisiin asioihin, mutta et varmasti kysymyksessä on muitakin asioita. Siihen liittyy kasvatus hyvin olennaisella tavalla ja se, miten vanhempi pystyy tukemaan lasta. Miten lapsi kykenee saamaan tukea erilaisilta aikuisilta, jotka on hänen kanssa tekemisissä. Tämä
Tähän asiaan liittyy myös hyvin tärkeänä osana tunneämpäri eli container-funktio, miten sitä vähän hienommin kutsutaan. Eli ajattele, että meillä jokaisella ihmisellä on semmoinen ämpäri ja sinne mahtuu tunteita ja sinne mahtuu sitä kuormitusta ja stressiä jonkin verran. Jos me ollaan levätty ja me ollaan nukuttu hyvin, niin se ämpäri on aika tyhjä ja sinne mahtuu hyvin paljon erilaisia asioita. Mutta silloin, kun me ollaan rasittuneita, me ollaan stressaantuneita, mielessä on huolia tai esimerkiksi ollaan väsyneitä, sairaita, silloin tämä ämpäri saattaa olla jo päivän alkaessa puolillaan tai ylikin. On täysin ymmärrettävää, että tämmöiseen ämpäriin mahtuu aika vähän sitten lapsen tunteita tai lasten tunteita, jos perheessä on useampi lapsi. Eli vanhempi ottaa hyvin paljon vastaan lapseltaan erilaisia tunteita ja näiden käsitteleminen on se vanhemmuuden aivan perusydin. Ja meidän tehtävä on tukea vanhempia juuri tässä asiassa. Vanhemmuutta arvostetaan nykyään paljon enemmän kuin joku aika sitten, tai ainakin se on hyvin paljon puheissa enemmän. Paljon keskustellaan netissä ja paljon keskustellaan lehtien palstoilla, miten ollaan hyvä vanhempi tai huono vanhempi ja mitä piirteitä tähän liittyy. Tämä liittyy meidän työhön neuvolassa sillä lailla, että monet vanhemmat hyvin paljon jännittää neuvolaa, he kokee neuvolaa tarkastukset ja tämmöiset seulatestit, jotka on tehty sitä varten, että me tunnistetaan ikään kuin sairas ja poikkeava, niin he kokevat, että lapsen pitäisi läpäistä neuvolatesti, neuvolatarkastus. Monet vanhemmat laittaa vähän parempaa päälle lapselle, kun mennään sinne neuvolaan ja lahjotaan ehkä, että kun tämä menee hyvin, niin sitten saat jonkun kivan jutun kotona ja muuta. Heillä on paineita siitä vanhemmuudesta, että he näyttäisivät hyvältä vanhemmalta. Tässä tietysti usein ollaan, niin kuin, me työntekijät ollaan herkkiä, me huomataan, että näin on ja me arvostetaankin sitä. Toisaalta niin joskus on niin, että asiakas ja työntekijä on ihan eri linjoilla jostain asiasta. Miten me tällaisessakin tilanteessa voidaan tukea vanhempia ja vanhemmuutta, niin se on aika haastavaa. Joskus kysymys on siitä myöskin, että mitä me halutaan nähdä. Tämmöisessä ihmissuhdetyössä on ylipäätään kiusaus nähdä vain asioita, mitä haluaa nähdä. Joskus me voidaan nähdä kiiltokuvia, me ei haluta nähdä niitä huolenaiheita tai murheita, pieniä puutteita, jotka ehkä saisi ajattelemaan tiettyjä asioita enemmän. Joskus me toisaalta ollaan liian kriittisiä, me nähdään asiakas negatiivisessa valossa, eikä nähdä tavallaan sitä todellista hyvää myöskin, mikä perheessä tai vanhemmassa on. Tosiasia on se, että elämä on usein vähän sotkuista, siihen kuuluu solmuja. Kaikilla meillä on erilaisia kohtia, jolloin menee paremmin ja sitten menee huonommin. Näin on myös kaikilla vanhemmilla. Ja tämmöinen sotkuinen todellisuus, se ei useinkaan asetu mihinkään kaavaan. Se ei ole välttämättä esimerkiksi minkään niin kuin säännön tavoitettavissa. Itse ajattelen, että totuus on usein hyvin paljon ihmeellisempää kuin taru. Pitää muistaa, että Suomessa esimerkiksi avio- tai avoeroja on yli 30 000 vuodessa. Meillä on 10 000 uusperheitä, meillä on yhden vanhemman perheitä, meillä on perheitä, joissa on sateenkaari-ihmisiä, meillä on perheitä, joissa vanhemmat asuvat nimellisesti erikseen, mutta ovat yhdessä. Meillä on hyvin erilaisia uskonnollisia, muita aatteellisia vakaumuksia. Lapset kasvavat kaupungissa tai maalla, he voivat asua hyvin erilaisissa ympäristöissä. Ja monet tarinat on semmoisia, että niitä ei uskalleta kertoa. Mä ajattelen, että me ei aina olla pelkästään ihmisiä ja ammattilaisia, me ollaan joskus myös viranomaisia. Ja ainoa tapa, millä ihmiset voivat kertoa näitä hävettävämpiä tai ikävämpiä asioita, on se, että me ollaan ennen kaikkea ihmisiä ja aika vähän niitä viranomaisia. Koska me voidaan asettua ihmisten kanssa siihen samaan asemaan ja ymmärtää, että jokaisen ihmisen todellisuus on yksilöllinen ja joskus aika hämmästyttävä.
tärkeintä silloin onkin miettiä, että miten voin osoittaa, että hyväksyn vanhemmat juuri sellaisena kuin he ovat, vaikka heillä on hyvin erilainen ehkä elämä kuin mitä itselläni tai mitä ajattelen sopivana. Vanhemmuus ei aina mahdu mihinkään bokseihin. Tämä sanoisin, että suurimman osan aikaa vanhemmuus ei mahdu bokseihin. Ja on tärkeää juurikin se, että jokainen ihminen tulisi kohdatuksi ja hyväksytyksi juuri sellaisena kuin hän on. Ja siihen tarvitaan joskus ihan uteliaisuutta, semmoista myötätuntoista uteliaisuutta, ja siitä kohta puhun lisää. Myötätuntoinen kiinnostus on myös oman alani lastenpsykiatrian ydin. Mun työ on haastatella paljon lapsia, mä haastattelen paljon perheitä, ja olen yhteydessä erilaisiin tahoihin, ja tarkoitus olisi saada selviä, että mikä olisi niin kuin tässä se ydin, mitä pitäisi tehdä ja miten se saataisiin aikaan. En pystyisi tekemään tätä omaa työtäni, jos en kokisi myötätuntoa asiakkaitani kohtaan. Ja ajattelen, että tämä sama ilmiö pätee myös neuvolatyöhön ja kouluterveydenhuoltoon ihan samalla tavalla. Jos kiinnostun aidosti ihmisen asiasta, enkä oleta tai tee johtopäätöksiä lyhytnäköisesti, on paljon parempi sauma sille, että se työ onnistuu ja päästään johonkin lopputulokseen. Mutta lopputulokseen tarvitaan yhteinen ymmärrys, ja yhteinen tarkoittaa tässä sitä, että pelkästään minä en päätä, eikä pelkästään se potilas tai asiakas päätä, vaan me yhdessä mietitään, mitä voisi tehdä ja mitä voisi kokeilla. Jotkut teistä on kuullut tämän tarinan jo ennenkin, mutta mä ajattelin, että tämä on niin tärkeä mulle ammatillisesti, että mä kerron sen kuitenkin. Tuttavapiirissäni on semmoinen perheenäiti, jolla on 3 lasta, ja 2 heistä on vähän niin kuin vanhempaa jo, ja 1 on aika pieni. Ja tämä äiti meni takaisin töihin, kun tämä pienin oli noin 1 vuoden ikäinen, ja heille tuli hetkeksi aikaa tähän perheeseen tämmöinen rouva, joka oli lastenhoitoapuna, ja sitten hän oli myös kodinhoitoapuna. Ja kerran rankan työpäivän jälkeen tämä rouva, joka on äiti, joka on tuttava, niin hän tuli kotiin ja hän huomasi, että siellä on ruokaa pöydässä, siellä on pyykit koneessa, siellä on lapset syötettyinä, lapset on tyytyväisinä omissa puuhissaan ja sitten siellä on jälkiruoka, siellä oli kiisseli. Ja hän sanoi, että kun hän näki tämän kiisselin, niin hän meinasi ruveta itkemään, että hän on niin kuin saanut tämmöistä apua ja tukea ja sitten hän saa vielä tämmöisen niin kuin ekstra hyvän pisteen iin päälle. Ja mä ajattelin, että tämä on niin pieni asia, mutta kuitenkin niin merkityksellinen. Miten me saadaan ihmisten elämään enemmän tämmöisiä kiisselikokemuksia? Jotain hyvää, jotain ekstraa sen päälle, sen arkisen puurtamisen päälle, mitä jokainen käy läpi. Melkein kaikki vanhemmat toivovat tekevänsä oikein ja pelkäävät tekevänsä väärin. Ja se toivominen liittyy siihen, että on tutkimuksiakin, joiden mukaan vanhemmat toivoo, että omat lapset uudistaa perhekulttuuria. Eli toisin sanoen he menestyy vähintään yhtä hyvin kuin heidän vanhempansa. Ja tähän varmaan liittyy se tämmöinen niin kuin somessa kirjalla päähän lyöminen, mitä tapahtuu paljon nettipalstoilla. Eli asiallinen keskustelu muuttuu aika nopeasti syyllistäväksi ja ihmiset vanhemmat ahdistuu siitä, kun he eivät oikein tiedä, mikä olisi oikein, ja somessa voi tulla rajuakin palautetta. Tästä syystä on tärkeää, että me ammattilaiset ollaan toisenlaisia. Ja mä ajattelen, että neuvolakäynti parhaimmillaan, se lähestyy myös vanhemmuuden mallintamista. On joku ihminen, joka kuuntelee sua, hän on kiinnostunut sun asioista, hän on aika hyväksyvä, hän ehdottaa jotakin asioita, mutta hän ei tuomitse, moralisoi tai määräile. Ja tämähän on juuri se, mitä hyvän vanhemman tulisi tehdä. Asiakkaan ja vuorovaikutuksen tukeminen on monimuotoista. Mä uskon, että teillä on ihan hirveän paljon tietoa siitä ja te osaatte sen. Kuitenkin mä muistutan siitä, että vuorovaikutuksen havainnoiminen ei ole faktoja. Sitä on hyvin vaikea mitata. Vuorovaikutus voi olla luontevaa ja lämmintä, ja en pysty perustelemaan, miksi näin on. Vuorovaikutus voi olla myös kylmää, koleaa, ankeaa, vihamielistä. Se voi näkyä suhteessa, vanhemman suhteessa lapseen, mutta se voi näkyä myös suhteessa työntekijään.
Ja tällöin onkin tärkeää sallia itselleen se, että vaikka paljon me mitataan asioita ja punnitaan ja katsotaan erilaisia arvoja, niin tunne-elämän tuessa tai vuorovaikutuksen havainnoimisessa ei ole kysymys siitä, että voidaan konkreettisesti mitata jotain, vaan kysymys on siitä, että miltä meistä työntekijöinä tuntuu ja miten me koetaan se tilanne. Kuitenkaan ylitietäminenkään ei ole hyvä. Kun me nähdään joku ihminen 30 minuuttia tai 40 minuuttia, niin se on todella pieni siivu sen ihmisen yhdestä päivästä, saatikka sitten oikeastaan hänen elämästään ja arjestaan. Eli sen perusteella, mitä me nähdään neuvolassa, ei välttämättä aina kannata tehdä pitkiä johtopäätöksiä siitä, minkälaista ihmisen elämä on. Meidän on tarvii antaa asiakkaiden olla oman elämänsä asiantuntija myös tässä mielessä. Ja itse koen, että kokonaisuus ratkaisee. On paljon asioita, joilta me joudutaan vähän sulkeen silmiä, koska kokonaisuus on oikein hyvä. Tai vaikka itse näkisin jonkun asian hyvin tärkeänä, niin en voi pakottaa tai painostaa toista aikuista ihmistä tekemään valintaa. Ja tämä asiahan tulee hirveän ajankohtaiseksi nyt, kun meillä on tarjolla niin paljon tietoa. Meillä on niin paljon erilaisia tahoja, jotka tarjoaa ikään kuin asiantuntijuutta tai osaamista esimerkiksi vauva, perhe ja parisuhdeasioihin. Tosiasia on se, että kukaan ei tykkää pyytämättömistä neuvoista. Tämmöinen kokemus mulla on tullut lastenneuvolatyössä nimenomaan. Joskus yritin, ei onnistunut. Ja tästä syystä on tärkeää välttää semmoista neuvomista, joka on painostava. Itse työssäni paljon joudun ottamaan kantaa ja pyrin tekemään sen lempeästi ehkä sanomaan näin, että jotkut ovat kokeilleet tällaista ja tällaista, että voisiko tämä toimia teillä, tai mun kokemuksen mukaan tämmöinen ja tämmöinen asia on ollut hyödyllinen. Se on kuitenkin hyvin semmoista hienovaraista, ja paljonhan me tulkitaan jo pelkästään ihmisen eleistä ja ilmeistä, miten hän kokee jonkun asian. Nyt kävi semmoinen pieni lapsus, että googlailin, ja ilmeisesti on olemassa vauvakuiskaaja. Ja nyt mä en halua mitenkään loukata häntä, mutta tämä vauvakuiskaus on semmoinen yleisnimitys juuri sille tiedolle tai näennäistiedolle, mitä on paljon tarjolla. Eli meillä on semmoista aikaa, että kun meillä on kaikenlaisia videokanavia ja on YouTubea ja on Facebookia ja kaikkea, ja sieltä tulee jatkuva määrä, aivan uskomaton määrä tietoa tai tiedonkaltaista materiaalia, niin vanhempien on hyvin vaikea erottaa, mikä on sellaista tutkittua tietoa ja mihin voisi oikeasti luottaa ja mihin ei. Ja mä ajattelin, että tässä me voidaan olla ammattiylpeitä, että teillä on koulutus, joka on erittäin monipuolinen, te pidätte itsenne ajan tasalla. Te tiedätte, mitä näyttö sanoo mistäkin asiasta. Meillä on erilaisia tahoja, niin kuin THL, jotka pitää huolen, että me tiedetään riittävästi näistä asioista. Me voidaan luottaa siihen omaan osaamiseen ja omaan tietoon. Meidän ei tarvitse sillä tavalla kilpailla. Silti on niin, että ihmiset tekevät lopulta omat valintansa, ja se valinta voi olla sellainen, mitä me ei toivottaisi. Jaksamisen osalta, niin mä oon aina sanonut, että mä en tykkää jaksamissanasta. Ja se ongelma on se, että jaksaminen tarkoittaa mun mielestä muuta kuin psyykkinen hyvinvointi tai energia. Kuitenkin jaksamisesta on tosi tärkeää kysyä meidän ammattilaisten. Ja mä usein kysyn enemmänkin, että vähän niin kuin, että miten sujuu tai miten menee ja minkälainen mieliala sulla on ollut. Tai että monella ihmisellä on tässä kohtaa voi olla ärtymistä ja huonovointisuutta. Miten sun kohdalla? Käytän myös usein tällaista menetelmää, mikä on kognitiivisesta psykoterapiasta lainattu. Meidän ihmisten on välillä hirveän vaikea olla myötätuntoisia itseämme kohtaan. Ja nyt monet vanhemmat ovat aika tiukilla. Monilla on vähän rahaa tai on huolia erilaisista asioista. Ja he eivät siltikään ota apua vastaan. Joskus on helpompi ajatella sitä asiaa esimerkiksi ystävänsä kautta. Mä saatan sanoa ihmiselle, että no mitä jos sun ystäväs kertoisi, että hän on kahden lapsen yksinhuoltaja ja hän on ihan uuvuksissa ja hänellä ei ole rahaa ja töissä on vaikeaa ja muuta, niin mitä sä neuvoisit hänelle? Ja tämmöistä keinoa voidaan käyttää, koska jostain syystä ihmistä on helpompi olla myötätuntoisia kavereilleen kuin itselleen. Joskus taas hienointa tukea vanhemman jaksamiselle on loppupeleissä ylimääräinen käsipari.
se voi olla kotiapua, ja musta on mahtavaa, että tässä maassa on nyt jo ennaltaehkäisevää kotipalvelua, jota voidaan saada, ja se pitäisi tehdä mahdollisimman normaaliksi, niin että jokaisen on helppo ottaa se vastaan. Se ei ole mitään erityistä, vaan ihan normaali asia, että jos tarvitsee lastenhoito- tai kodinhoitoapua, niin se on saatavilla. Koska jos on 2 viikon pyykkivuori ja tiskivuori edessä, niin silloin se keskustelu ei ole ainoa asia, mikä auttaa. Ja mä ajattelin, että monet lastenpsykiatrit on ihan tätä samaa mieltä. Silti se arki ei ole kaikki, mutta se on aika tärkeä. Myös toimintakyvyn kartoittaminen on tämän takia erittäin tärkeää. On tärkeää tietää, kuka tekee ruokaa, jos joku tekee, kuka käy kaupassa, siivoaako joku kotona, mikä on taloudellinen tilanne. Hyvin usein omassa työssäni kohtaan tilanteen, että lapsella ei ole lääkitystä käytössä, koska vanhemmilla ei ole varaa ostaa sitä. Ja syystä tai toisesta maksusitoumusta esimerkiksi sosiaalitoimesta ei ole saatu. Nämä on usein ihan käytännön syitä, miksi näin on käynyt, mutta se on tavallista. Ja tämä on asia myöskin, mikä on hyvin häpeällinen monelle ja sitä on vaikea ottaa itse puheeksi, jos ei joku kysy. Myöskin tukiverkosto on merkityksellinen, koska toisinaan ei tarvita meitä viranomaisia, ei tarvita kodinhoitoapua. Jos siellä on joku kiva mummo tai pappa tai joku muu ihminen siellä perheessä, joka voi olla tukena. Ja tässä on pieni kotitehtävä meille kaikille. Joskus myös hyödyttää se, että me mietitään, että miten käytämme aikaamme ja mihin se menee. Voi tehdä tämmöisen ajankäyttöpiirakan, piirtää 2 ympyrää ja katsoa, että mihin sen aikansa käyttää näin sektoreittain ja toisaalta, että mitä toivoisi, minkälainen se arki olisi, jos saisi itse päättää. Jos näissä on iso ristiriita, niin se kertoo siitä, että me joudutaan koko ajan ikään kuin tekemään asioita, jotka ei välttämättä toimi tai tunnu hyvältä voimavarojen kannalta. Ja nyt ihan lopuksi sanoisin vielä siitä, että on tärkeää olla asiantuntija, on tärkeää olla ammattilainen, on tärkeää, että on koulutusta. Mutta on vielä tärkeämpää, että me ollaan kaikki ihmisiä. Ja se on se, mistä ihmiset saa avun, kun olet ihminen ihmiselle. Jos on joku, joka karttakepin kanssa osoittelee, että teen näin, niin se ei yleensä hyödytä juurikaan ihmisiä. Heitä hyödyttää enemmän se, että heitä kuunnellaan ja joku toinen ihminen myötäillään ymmärtää, mitä he ovat juuri nyt kokemassa. Ja vaikka meillä on hyvin paljon lomakkeita, ne on todella hyödyllisiä, meillä on monenlaisia työkaluja, mitä voidaan käyttää, niin juuri vuorovaikutus esimerkiksi neuvolatilanteessa on sellainen asia, mikä on täysin lomakkeiden ulottumattomissa. Me voidaan tarjota se ihan olemalla läsnä toiselle ihmiselle. Ja itse olen hyvin kiintynyt tämmöiseen sitaattiin, jonka luen nyt tämän puheenvuoroni päätteeksi. Ei yksikään ihminen voi pysyä hengissä, ellei kukaan odota häntä. Jos joku ihminen sanoo lähimmäiselleen, minä en päästä sinua noin vain, minä aion olla täällä vielä huomennakin odottamassa sinua ja toivon, että et tuota minulle pettymystä. Silloin huomispäivä ei ole enää loputon pitkä tunneli. Se muuttuu lihaksi ja vereksi siksi ihmiseksi, joka on odottamassa ja jonka takia hän haluaa vielä antaa pelivuoron elämälle. Kiitos teille ja jos tykkäätte seurata, niin minulla on blogi, jota kirjoittelen silloin tällöin ehtiessäni muun muassa näistä aiheista. Kiitos, Riikka. Olisiko kysyttävää, kommentoitavaa? Käyttäkää tilaisuus hyväksenne. Varmasti niin teillä kuin ainakin itselläni heräsi tosi paljon ajatuksia. Siis loistava syvällinen puheenvuoro. Eikö kukaan halua käyttää tilaisuutta hyväkseen? En pure tai en ainakaan pure kauhean kovaa. No niin. Hetkinen. Oliko joku puheenvuoropyyntö? Yksi. Joo.
Joo, kunnikosmomona, hei. Että tämän Sekikon puolesta kysyisin, että niin kuin se äsken oli puhetta, että 10-vuotiaan saakka on niin kuin sitä aika tärkeä se tunne-elämän niin kuin vastaanottaminen niin kuin vanhemmin. Mikä se on se 10-vuotias, että miksi se on juuri siinä? Kiitos kysymyksestä. Ajattelen, että 10 vuotta oli ehkä nyt tämmöinen summittainen raja. Tarkoitan, kun tullaan puberteettiin, niin lapsen tunnetarpeet muuttuu. Toki useimmat lapset myös käy tämmöisen taantumisvaiheen läpi, jolloin he tarvitsevat myös hyvin paljon aikuisen tukea, mutta ehkä se tavallaan se tarve muuttaa luonnettaan sillä tavalla, että se mitä lapsi haluaa ja tarvitsee, niin se on erilaista. Sitä ei ehkä tarvita joka hetki. Tarvitaan ehkä silloin, kun lapsi on vaikka menossa tai nuori harrastukseen, niin hän haluaa silloin käyttää hetken puhuakseen vanhemman kanssa jostain asiasta, mikä painaa mieltä, tai tällaista vastaavaa. Että se ei ole niin paljon siinä arjessa ja arjen tämmöisissä askareissa, missä sitä tunne-elämän tukea silloin annetaan. Kiitoksia kysymyksestä. Siirrymme sitten. Aha, siellä on vielä. Viettäkö mikrofonia? Tarja Lennonen Terveydenhoitajaliitosta. Tosi paljon kiitoksia. Mä uskon, että me kaikki täällä yhdymme kaikkeen, mitä sä sanoit, mutta mä nyt tuossa rupesi kiinnostamaan, että sunlaisia neuvola- ja koululääkäreitä ei kyllä kaikki lääkärit ole. Että mitä mieltä sä oot tämän päivän lääkärien koulutuksesta ajatellen just neuvola- ja kouluterveydenhuoltoa? Että olisiko siellä vielä jotain tehtävää? Varmaan olisi, että ongelmahan on se, että lääkärikoulutus on hyvin toisen tyyppistä kuin mitä nyt esimerkiksi tämä mun nykyinen työ on. Ja meidän koulutus on aika paljon semmoista, että se perustuu somaattisten asioiden tutkimiselle ja mittaamiselle. Ja psykiatria kiinnostaa joitakuita tai ei kiinnosta. Toisaalta esimerkiksi tiedän, että Tampereella on 10 päätoimisneuvolaa ja koululääkäriä, ja siellä on osa on ihan lastenlääkäreitä koulutukselta ja osa on mun alan ammattilaisia, että ehkä meitä on myös tulossa enemmän. Tässä on ollut myös lääkäripula, joka vaikuttaa. Mutta pitää muistaa, että lääkärikouluun menee monesti hyvin nuoret ihmiset, ja tämä ala on sen tyyppinen, että mitä enemmän elämänkokemus tulee, niin sitä helpompaa ja parempi työskennellä, että ehkä sitten myöskin myöhemmällä iällä tulee enemmän lääkäreitä, jotka on kiinnostunut näistä asioista. Näin toivomme. Kiitoksia. Ahaa, vielä on yksi kysymys. Joo, kiitos. Mä oon Anu Vähönen, hämeenlinnalainen neuvola- ja koululääkäri. Ja tähän nyt ihan pakko tähän edellisen kysymyksen jälkeen vielä sanoa sekin, että kyllä mä ainakin sanon, että se menee aika haastavammaksi päivän 11 ja 12 asiakkaan kanssa se aidosti läsnä olevan oneminen ja empatian osoittaminen. Eli että kyllä niin kuin tämä resurssoinnissa tämä tarkastukseen käytettävissä oleva aika on tämänkin näkökulmissani tosi lyhyt. Niin, mä oon ihan samaa mieltä tuosta. Tietysti toivoisin, että yhteiskunnassa vielä enemmän nähtäisiin tämän työn arvo ja annettaisiin sen niin paljon lisäresursseja, että järkevä ajankäyttö on mahdollinen. Että se on ihan totta, että ikään kuin kiire ja sitten paineet tietyistä suoritteista, niin ne on niin kuin asia, mikä vaikuttaa hyvin paljon tähän, mikä mahdollisuuksia on niin kuin itse kullakin tehdä tätä työtä. Joo, ydinasiassa olemme. Täytyy olla riittävät resurssit ajasta lähtien. Kiitoksia.